Eli semmonen lohi 500 RR myynnissä. Uimataso ja kaide ja kierretään katsomaan. Elikkä tässä takana on yhdet penkit. Molempien alla on niin kuin tuolla alla on päävirtakytkin sekä akku ja tuon alle tulee se tankki. Siinä on ohjaamo. Kierretään se kabiniin. Tämän alla on ankkurit ja köydet saa sen alla. Se kääntyy tuosta. Tässä on nämä pehmustetut penkit. Ja ne on täältä välistä neppareilla kiinni. Sitten nämä on uudet penkit, mitkä molemmat kippaa. Ja tämän alla on isot säilytystilat. Eli tämä koko alue. Täällä on säilytystilaa, minkä saa nostamalla tämän penkin. Täällä on tosissaan akku ja päävirtakytkin sekä uppopumppu, mikä toimii tästä. Ja se tyhjentää tuonne myrskykaukaloon. Eli jos nyt on vaikka, että pesee veneen lattiaa, niin vedet saa helposti uppopumpun kautta tuolta tyhjennettyä mereen. Uusi ratti, navigaattorin teline, ei ole vielä sähköt kytketty, läpivienti on kyllä tehty. Kaasukahvan takaa löytyy virrat sillä kyllä. Siinä on kännykkätelinettä, kierroslukumittaria. Ne tosiaan tehty Tampereella. Ja tuossa on kännykän laturi laitettu valmiiksi USB, mutta sitäkin ei ole kytketty. Et se on yksi piuha tonne taakse kiinni, niin se on sillä selvä. Tankille on tosissaan paikka täällä. Ja siinä on kun kuppipenkis melkein istuisi, kun istuu takana. Taas moottori. Se on erittäin nätissä kunnossa kaikin puolin. Tosiaan uimataso löytyy täältä, missä on kaide. Ja tää on siitä kätevä, että tästä pääsee vaihtamaan esimerkiksi potkurin tälleen laiturissa ollessa, jos tarvitsee. Siinä on lintukakannu näköjään siihen. Elikkäs semmonen paatti.